niin, terve taas. Minä olen se huuremies. Ja ajattelin, että kerron sinulle oman tarinani. Otetaanpas avainta esille ja mennäänpäs kokeilemaan ovia. Aukeeko? Ja löytyykö Zetori sieltä? No niin, 40 pukkaa. Siinä on pieni ero. NER ja Norja. Akku on kaput. Finito caputto. Tääkö se taas näykää? Hinuria tässä odotellaan ja Ranska jää nyt taakse ja tonne menossa. Yllätyksiä tulee. Yllätyksiä tulee. Se tie on sortunut poikki. Tullaan pultit vaan vähän on nulppaantunut, että siinä tulee vähän pientä ylimääräistä hommaa. Kyllä mä uskoisin, että herra omistaa luolan pitää niin kuin on luvannut, että tässäkin tapauksessa niin tästä vielä tulee ihan semmonen jonkinlainen siirtoajo. Hana auki. Joo. Muista, että semmonenkin voi mennä pensaana. Joo. Ei tässä kyllä tarkinappulaa ole. No niin, just kun pääsi sanoa.
niinkö setorit käy? Musta se käy ihan silleen niinku... Vanhat setorit yleensä käy. No tolla ajaa kyllä ainakin Pariisin kylälle, mutta... Täytyy jarrupolat vielä kahtoo tsiikata ja... Mutta tää takunen vuotaa ja... Kun tää on näitä Pirelli-valmisteita, niin ei tällä kyllä... Ei varmaan kuule pääse kyllä Passo de Chiaolta pitemmälle. Vaikka olisi miten kappukkeen.
meni hyvä rengaspainimittari rikki. No niin. Altana tuli käytyä ja se on varmaan se 29,9 tälläkin hetkellä. Ilta tulee tässä, aurinko laskee ja tuolla näkyy tietysti meri. Ja kuvassa näkyy myös Zetori. Tarkkaavaisimmat huomaa Zetorin tuolla jalkakäytävällä parkissa ja siinä on yllättävän paljon toimivia juttuja. Siinä bensamittarikin alkoi toimimaan. Epäilin sitä, kun se näytti puolta väliä koko aika. Ja virran ulosoton mä aseisiin siihen sulakerasian kautta, että nyt pystyy navigaattoriakin sitten käyttää siinä. Eli ihan hienolta näyttää tässä vaiheessa. Rippimittarit siinä toimii ja äänimerkkikin toimii. Mä sain äänimerkin toimii. Mä luulin, että äänimerkki ei toimi, mutta toimii se äänimerkkikin siinä. Ja vilikut toimii. Paitsi se vasen etuvilikku, se on pimeä. Mä ostinkin 2 polttimoa, mutta ei se ollut polttimo palannut. Se on johtokatkos siellä. Ja sitten tarkemmin kun katsoo sinne ohjausakselille ja teleskooppien taakse, niin siellä on semmonen johtoviidakko. Vähän niin kuin tässä on. No en mä nyt tiedä. Mutta kuitenkin ymmärrätte varmaan, tiedätte mitä mä tarkoitan. Semmoinen johtoviidakko, eri värisiä, etupäässä sinisiä, mustia johtoja. Ja siinä on aika monta poikki sitten, että täytyy toivoa vaan, ettei sadekelissä joudu ajamaan hirveästi. Että siellä kipinöi ja säkenöi sitten ja se bensaletku nyt tällä kertaa ei vuoda. Että se kaveri ilmoitti, että hän sai sen kiristettyä nähtävästi. Nyt ei se nyt laskenut lätäkköä siihen. Olihan siinä autotallin lattialla lätäkkö, mutta nyt se tänään ei tiputtanut mulle. Otin sen sieltä ajoon. Tehopiikkejä siitä löytyy heti tyhjäkäynnistä lähtien aika monta. Siinä on säädöt kaaseliasäädöt on ihan mitä sattuu, mutta se roflottaa. Ja katsotaan sitten Saksan autopaanalla miten se menee tukkoon. Siinä on semmosia mukavia ylläreitä tulee siinä ihan kaupunkinopeuksissa, kun ajelee 40, 60 ja 7, 80, niin sieltä löytyy ainakin 6 tehopiikkiä sieltä väliltä. Et niitä siinä on, että ei me ihan synkronia. Ilman ryyppyähän se ei lähde käyntiin, kaasua ei yhtään ja ryyppy täysillä. Ja pitkä oli vieteri, mutta lähti se. Sivutuki on semmonen, että ei oikein uskalla sille kaataa sitä, pitää sitä, mutta on siinä onnistunut keskitukista kanssa. Ja vaihdenivelissä on aika paljon väljyyksiä, että siellä on epämääräistä nyt toimintaa, että mikä vaihe on päällä ja vapaa löytyykö se vai ei, mutta niin kyllä ne pelaa ilman kytkintä ihan hyvin vaihteet tossa. Niin ja etujarru kahvasta jarruvalo ei pelaa. Se täytyy mun nyt sisäistää vaan, että mä nyt jarrutan molemmilla, vaikka mä en yleensä takajarrua käytä, mutta nyt täytyy ihan tavan vuoksi ottaa jalkajarru myös apuun tulla alappiteillä, nimittäin on syytä näyttää sitten milloin himmaillaan. Nyt huomisesta alkaen sitten jarrutan molemmilla. Joo, ja virtalukko siinä nyt toimii hyvin ja ohjausluukkukin löytyi siitä, eli sillä mä arvasin tuohon jättää parkkiin. Mä ensin ajoin tuohon hotellin eteen tuohon resvan viereen, siinä olisi ollut hyvä paikka, mutta heti tuli tää muija sanoi, että anteeksi tämä seniorita tuli sanoa, että no, ei siinä ei saa pitää. Mutta tämmöstä näin, että pysy kanavalla, niin näet sitten huomenna taas lisää seikkailuja. Nyt en taida lähteä tonne merelle sitten uimaan kuitenkaan enää, vaikka vähän teki mieli. Tuo uima-allas aika pieni. No niin. Tälle kadulle mä arvaan jättää sitten tän Zetorin nyt yöpymään ja mun ikkunahan näkyy tuossa ihan lipputangosta vähän tuohon vasemmalle, niin se on meikäläisen ikkuna. Ja täytyy nyt varmaan esitellä mitä mä tässä tänään tein jo, elikkä virran ulosotto on tuossa siististi tuossa satula alla. Noisikkää tuosta mä saan navigaattori ja tuliliiviä ja sitten heitin paikin avaimen perään ja sitten nämä Harley Davidson's Son Christ, Jeesus Christ tarrat tohon molemmin puoli, että niin.
Jos olisi sitten varjelusmatkalla, kun on tämä johtoviidakko aikamoinen tässä sitten kaannassa. Sininen pleksi vähän tommonen erikoisempi, että ihan outo juttu. No niin, katsotaan onko pyörä säilynyt parkissa. Kello on Suomen aikaa 8 tai jotain, 8.22 ja parin tunnin päästähän täällä vasta on sitten se aamupala. Eli tässä on, tuollahan se tuolla. Joo, hyvin on säilynyt yö. Tässä onkin aikaa nyt pari tuntia sitten valmistella Zetoria tien päälle vielä, jos katon se eturattaan ja mietin, että hainko vielä sitten työkaluja siltä tallilta jotain. Siellä nyt kuitenkin oli lattialla erinäinen määrä erilaisia kiluja, kaluja, että jos jotain ottaisin sitten matkaa tai ainakin saisi ketjuja sitten kiristettyä tarvittaessa. Mutta täytyy nyt tuumata. Hotelli Betania oli tämä, eli tämmönen raamatullinen nimi. Jeesushan kävi useasti Betaniassa ja siinä Ylimäellä. Eli Betania sijaitsi Ylimäen vieressä. Joo, terve vaan terve. Kiva, kun oot taas tullut kanaville ja ihan vaan sen verran tässä sanon, että ei ole masennuksesta nyt. Masennuksesta ei ole kyse. Ei minkäänlaisia merkkejäkään ollut nyt vähän aikaa. Mä tulin vaan tänne Zetorin siirtoajoon tänne. Taas tänne samoille pelipaikoille. Että meinasin, että tossa käy niinkö avannus. Tai tässä nyt on jäätä, mutta käyn kuitenkin tuossa aamuuinnilla. Kun Zetori-hommat alkaa tässä ihan tuossa sitten parin tunnin päästä, kun saan tuo aamupala syötyä. Ensin aamupuinti ja sitten aamupala. Aurinkovarjot ne on mennyt pois täältä näköjään, mutta eihän se haittaa. Joo, mutta tarkkaile kanavaa ja ihmettele taas missä Zetori liikkuu. Tällä kertaa siis Zetori liikkuu. Kummako ei ole muita? Tai sitten ei ole moottoripyörä hommissa täällä. Siitähän se johtuu, koska jos on moottoripyörä hommissa tai Zetori hommissa, niin sitten pitää aamulla olla parhaan tien päällä ja liikenteessä, jos meinaa päästä mihinkään. Että se on silleen. Ei sitä auta nukkua ja katsella sitten iltapäivässä, että mitä tuli tehty. Tää mies lupasi mulle tehdä sen paniinileivän tai se juustoleivän. Että tuohon sattui tulee yksi semmonen espanjalainen kaveri ja sehän osasi englantia sitten. Leipä on tulossa. Ihan on. Sillä se takki oli niin märkä, kun musta tuntuu, että ei se ennen ole noin kuumaa ollut. Oon mä joskus tuolla MP-asun takilla ajanut ennenkin.